Siinä kohdalla, niin koska kepeillä, niin koira menee. Luokka päättää 124 Vainspitz Pöpö ja Elomakarinen Makulilan seudun koiraharrastajat. En jättäisi sitä ehkä kaksin autotaloa. Mikä se ehkä haluat tulla sun teollisuudesta se agility-rauha? Haluaisi varmaan. Mistä ei ehkä haluaisi? Ai sä päätettiin, että tää oli niin hyvä. Se pitää hyvä. Meillä on kasvot sopot. Ai jaa. Eikö joo? Siskoa joo. Onko se saanut miten? Mun mielestä ne on yhtä vaille kolmosia. Ihan mä en ole nähnyt sitä niin pitkää aikaa, niin varmaan